Sitten voittaneen joukkueen eli Nivakoksen päävalmentajan haastattelun. Tommi Penttilä, papereihin kirjoitin tuossa heti pelin alussa oikeastaan parin minuutin jälkeen, että laiskan pulskea alku. Ajattelin, että jossakin vaiheessa pääsen kirjoittamaan jotain muutakin, että nyt alkaa olla liikettä ja vipinää, mutta vähän semmoinen laiskan pulskea peli kokonaisuudessa. Valmentajakaan ei voitosta huolimatta taatusti ole ihan tyytyväinen. No ei varmasti ole, että ainut mihin voi olla tyytyväinen on siihen voittoon. Että kyllä se oli tänään työ ja tuskan takana, että me oltiin aika flekmaattisia ja semmoista puolivillaisella pelaamista oli kyllä oikeastaan läpiottelu. Ei se oikeastaan missään vaiheessa niin kuin siitä hirveäseen lentoon lähtenyt. Että ehkä sieltä kun otettiin pieniä vaihtoja, niin se piristyi niin kuin pikkusen se liike siellä ja Karvauksen saatiin jonkunlaista järkeä, mutta kyllä vastustajakin teki meille tästä tosi hankalaa. Siinä oli semmoinen miesmuuri vastassa, että keskialueen ylitys oli tänään jotenkin hankalaa, että siinä menetettiin hirveästi palloa ja vastahyökkäykset oli ne, millä vastustaja sitten sai niitä vaarallisempia tilanteita aikaa. Mutta tärkein tuli kuitenkin. Ja tosiaan, niin kyllä kaveria pitää tunnustus antaa. PT94 pelasi sillä tavalla, kun heillä olisi sauma ottaa niitä pisteitä täältä Kokkolasta. Tällä kertaa ei kuitenkaan ihan riittänyt. No kyllä se taktiikka varmaan, millä he lähtivät, oli just se ainut mahdollisuus heille niin kuin täältä pisteitä ottaa matkaa. Että se on todella ikävä pelata tämmöistä taktiikkaa vastaan, että siellä ei niin kuin hirveästi sille pelille jää sitä tilaa. Että se pyörii aika lailla tuolla sitten laidolla se peli. Että meillä oli vaikeuksia päästä sitten oikein tekopaikkoihin silloin, kun päästiin niihin, niin oltiin aika huolimattomia siinä viimeistelyssä, että se olisi ollut mahdollista pistää niin kuin vähän paremminkin pakettiin jossain vaiheessa, mutta kyllä me vedeltiin pitkin seiniä tänään aika lailla. No mitä tämmöisessä tilanteessa valmentaja voi tehdä, kun huomaa, että kaveri puolustaa hyvin ja sitten alkaa tulla ehkä vähän semmoista tuskastumista, kun ei saada sitä selkeää eroa aikaiseksi, niin mitä viestiä tuolta vaihtopenkiltä annoit sitten pelaajalle siinä toisen ja kolmannen erän aikana? No kyllä se on sellaista kärsivällisyyttä vaan siihen, että varmasti pojat ootti, että tässä päästään tekemään maalejakin vähän enemmän. Ja sitten kun niitä ei tule, niin se alkaa se tuska kasvamaan koko ajan. Ja malttia vaan yritettiin ja totta kai piiskata niin paljon kuin pystyy, että siihen tsemppaamiseen. Että siinäkään ne oikeastaan ne, mitä siellä pystyy tekemään sitten kentällisten muuttamisten lisäksi. Että kaikki tältäkin puolelta pistettiin likoon, että tänään se riitti tähän. Ei nyt kuitenkaan vaivuta mihinkään synkkyyteen. Nämä oli nimittäin äärimmäisen tärkeät kaksi pistettä teille. No tässä ei ollut mitään muuta kuin hävittävää. Että se on nämä pelit on ne, missä voidaan niin kuin menettää paljon, mutta tämä oli niin kuin pakkovoitto ja ehkä se sitten vähän näkyykin siinä pelaamisessa. Lisää positiivisia asioita. Yksi oli se, että Joni Lehtinen oli liekeissä. 3 maalia ja 2 maalisyöttöä. Kun oma joukkue tekee 6 maalia, niin se on ihan kohtuullinen saldo. No kyllä, Joni pisti kyllä aika maagiset tehot tuohon peliin, että kuitenkin vähille maaleille jäätiin. Että se oli ehkä se ykköskenttä erottu muista aika paljon tänään, että kakkos-kolmoskentällä oli kyllä sen pelin kanssa aika lailla hankaluuksia, että ei oikein niin kuin paletti auennut, vaikka siellä miehiä vähän vaiheltikin. Että ykkönen kantoi meitä tänään ja sitten tosiaan kun maalivahti jouttiin vaihtamaan, niin sitten loppuvaiheessa niin Hanninen Vaatte kannatteli aika lailla meitä sitten niillä vaikeilla hetkillä. Että tosi hyvä sisääntulo ja pelasi kuitenkin ensimmäisiä minuutteja tälle kaudelle, niin hieno homma. Ei ihan helppoa paikkaa maalille tullut, siinä yllättäen tuli tämä pelin kutsu, kun Matias kentällä tosiaan loukkaantui, jouduttiin maalivahtia vaihtamaan kylmiltään maalille ja heti oli kaverilla siinä se ensimmäinen tilanne, oli se todella vaarallinen vapaalyöntipaikka, että tiukkaan paikkaan nuori kaveri joutui. No siellä oli varmaan aikalaan sen ratkaiseva torjunta, että jos siitä olisi maali mennyt, niin mä veikkaan, että se olisi ollut ateellekin vaikeampi peli, että hieno koppi ensimmäiseen laukaukseen varmaan toi itseluottamusta lisää, että harmittava tietysti, että Matias loukkasi ja toivottavasti toipuu siitä, että ei tarvitse sitten tässä vielä siirtoajan viimeisillä päivillä hommata uutta maalivahtia, että eiköhän toi tosta nyt mene pienellä levolla. Näin toivotaan vielä päätteeksi. Ensi viikonloppuna kohtuullisen tärkeä peli Ilmajoella. ISB on vastassa, niin minkälaisia ajatuksia tuo peli herättää? No mä käytin onneksi tuossa Suomen kappia pelaamassa Ilmajoella ja saatiin se pitkäaikainen ISBn Ilmajoella peikko pois hartiolta, että pystyttiin silloin voittamaan sielläkin, että Suomen Cupissa ollaan voitettu ja sitten ollaan tämä kotipeli hoidettu täällä, niin
mä uskon, että siitä tulee ihan hyvä. Varmasti tasainen peli ja pienet asiat ratkaisee, että jos saadaan kaveri piettyä vähissä maalipaikoissa, niin uskon, että meillä on aika hyvät mahikset ja se on tosiaan semmoinen 4 pisteen ottelu.